No moi ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tuolla Windows-koneessa, kun puhutaan sen koneen uudelleen käynnistämisestä, niin siellähän on kaksi vaihtoehtoa. Toinen, jonka nimi on uudelleen käynnistäminen, ja toinen, jossa on sitten vaihtoehtona koneen sammuttaminen. Ja sitähän voisi äkkiseltään ajatella, että no sehän on loppupeleissä ihan sama asia. Jos mä valitsen sammuta, ja sitten kone sammuu, ja seuraavana aamuna sitten painan taas virtanapista, ja se käynnistyy uudelleen, niin sehän on sama asia kuin uudelleenkäynnistys. Mutta kun ei oikeasti ole. Minä suosittelen, että tämmöinen Windows-kone aika säännöllisesti nimenomaan käynnistetään uudelleen, eikä valita joka kerta sitä sammuta vaihtoehtoa. Ja minkä takia, se selviää ihan heti intron jälkeen. Joskus ennen muinoin tuommoisen Windows-koneen käynnistyminen, se kesti tosi kauan. Muista, että saattoi kestää 3-4 minuuttia, että sillä pystyy tekemään yhtään mitään. No nykyään koneen käynnistyminen on nopeampaa monestakin eri syystä, mutta minäpäs näytän täältä ensin yhden asian tähän pohjalle. Eli mä valitsen täältä koneesta tehtävien hallinnan, koska se kertoo, että mitä täällä koneessa on käynnissä. Ja kun täältä katsotaan, niin nähdään, että täällä on käynnissä tosi paljon tällaisia niin sanottuja prosesseja. Eli yksi tämmöinen prosessi, se huolehtii aina jostain asiasta tässä koneessa. Esimerkiksi, että äänet toimii, että näyttö toimii, että verkkoyhteydet toimii, kirjoittimet toimii ja niin edelleen. Ja joka ikinen näistä prosesseista, siinä vaiheessa kun kone käynnistyy ihan alusta uudelleen, niin se pitää tänne erikseen käynnistää, eli Windows käynnistää sen, ja kaikkien näiden prosessien käynnistämiseen menee aikaa siinä käynnistysvaiheessa. Se on vähän sama asia, kun ruvetaan tekemään taloa, niin kun lähdetään ihan sieltä, että kaivetaan kuoppa, tehdään anturat, sitten ehkä valetaan harkot ja siihen ruvetaan sitten tekemään runkoja ja noin poispäin, niin se aloitetaan ihan sieltä pohjalta. Ja joka kerta, kun kone käynnistyy uudelleen, niin se aloittaa ihan sieltä pohjalta. Ja sen takia se käynnistyminen kestää jonkun aikaa. Mutta toisaalta hyvä puoli siinä on sitten se, että siinä yhteydessä myöskin sitten kaikki asiat tehdään kunnolla alusta uudelleen. No nyt kun tämä käynnistyminen kestää tunnetusti jonkun aikaa, niin Microsoft sitten miettii, että no täytyy olla joku vähän nopeampi tapa, joku tapa, jolla tätä voidaan nopeuttaa. Ja sen takia Windowsissa on nyt semmoinen ero, että jos valitsee sen sammutan napin, niin käy niin, että se ei oikeasti sulje kaikkia näitä prosesseja niin, että ne aloitettaisiin ihan alusta. Siinä vaiheessa, kun painaa sammuta nappia, se ottaa vähän niin kuin klik, jonkunlaisen ikään kuin valokuvan, että mitä täällä koneella on käynnissä, pistää osan niistä niin kuin jemmaa tonne noin. Ja sitten kun mä seuraavan kerran painan virtanappia ja käynnistän koneen, se ei aloitakaan alusta, vaan se ottaa sieltä ikään kuin kuvasta, että ai, mulla on tämmöiset hommat täällä jo valmiina, ja sitten se käyttää niitä. Tästähän seuraa se, että käynnistyminen on nopeampi, kun se ei aloita, jos puhutaan talosta, niin ei se aloita sieltä kuopan kavamisesta uudelleen, ei se aloita anturoista eikä harkon valamisesta. Silloin on jo runko pystyssä ja saattaa olla kattokin, se aloittaa uudelleen siitä sisätyövaiheesta. Se muistaa kaiken se edellisen, mitä on jo aikaisemmilla kerralla tehty, ja sen takia se käynnistyminen on sitten nopeampaa. Tähän on siis tarkoituksella tehty ominaisuus, jolla saadaan se kone käynnistymään nopeammin. Mutta se kääntöpuoli tässä on sitten se, että kun näin tehdään, niin jos siinä koneessa on jotain häikkää ja valitaan se sammuta vaihtoehto ja sitten uudelleen virtanapista käynnistetään, niin se kone ei ikään kuin käynnisty ihan alusta uudelleen. Jos siellä on jotain häikkää, vaikkapa näissä niin sanotussa ajureissa, jolla hoidetaan näyttöä, kirjoittimia, verkkoyhteyksiä, niin se sama vika on siellä sen ottamassa kuvassa. Eli se asia ei välttämättä korjaannu, vaan pitää tehdä nimenomaan tämä järjestelmä uudelleen käynnistys. Se on se, mikä sitten aloittaa ihan alusta, lataa kaikki asiat alusta alkaen uudelleen ja sitten toivottavasti korjaa ongelmia. Ja mä ajattelin, että mä näytän vielä ihan käytännössä, että mistä tämän näkee, että se ei oikeasti sillä sammuta vaihtoehdolla kaikkia asioita sammuta. Mulla kun on tämä tehtävähallinta tässä nyt auki, mä valitsen täältä tuon kohdan suorituskyky. Ja täällä se sanoo nyt täällä alhaalla käynnissäoloajan. Eli tämä kone on nyt ollut pystyssä 10 tuntia, 53 minuuttia ja 24 sekuntia. Ja se juoksee täällä koko ajan. Ja tämä kertoo sen ajan, tosiaan, että kauanko tämä kone on ollut käynnissä. Nyt mä teen sitten semmoisen jutun, että mä ensin teen tämän koneen sammutuksen, eli valitsen täältä nyt sitten kohdan
sammuta ja sammutan tämän koneen. Ja sen jälkeen käydään katsoa, että onko toi nollaantunut tuo laskuri vai ei. Pieni hetki. No niin, nyt on kone sammutettu ja mennään uudelleen tänne tehtävien hallintaan ja katsotaan täältä, että mitä se meidän käyttölaskuri täältä kertoo. Valitaan taas tätä suorituskykyä, niin kuin nähdään 10 tuntia 55 minuuttia tai 56 minuuttia. Eli se laskuri ei nollaannu, eli tästä näkee, että se ikään kuin otti äsken, kun mä sammutin siitä tilanteesta kuvan itselleen ja nyt se jatkaa sitä samasta. No tehdään sitten niin, että mä teen tämän saman jutun nyt uudelleen, mutta niin, että nyt mä valitsenkin täältä alhaalta sitten vaihtoehdon käynnistä uudelleen. No niin, nyt tämä kone on sitten käynnistynyt uudelleen ja mennäänpäs taas katsoa täältä tehtävien hallinnasta, miltä siellä näyttää. Kun katsotaan tämä suorituskyky, niin nyt nähdään, että tämä kone on ollut käytössä ja käynnissä 1 minuutin ja 15 sekuntia. Eli nyt se on tehnyt kaiken niin kuin alusta alkaen uudelleen. Eli sen sijaan, että sammutat aina koneen joka kerta ja sitten painat virtanapista uudelleen, suosittelen, että ainakin silloin tällöin käynnistät sen myöskin uudelleen, koska silloin se lataa kaikki asiat alusta alkaen uudelleen ja semmoiset mystiset ongelmat, hidastumiset sun muut saattaa sitten korjaantua ihan sillä vaan, että nimenomaan valitset sen käynnistä uudelleen vaihtoehdon. Ei tämän pitempi video tällä kertaa ja toivottavasti tästä on sulla jossain ongelmatilanteessa apua. Ja jos tykkäät tämmöisistä tekniikka-aiheisista ohjevideoista, etkä ole mun kanavaa vielä tilannut, niin sä voit tehdä sen, kun painat tuolla alhaalla olevaa tilanappia. Kanavan tilaaminenhan ei maksa sulle mitään, ei velvoita sinua mihinkään, mutta minua se innostaa tekemään näitä videoita aina vaan lisää ja lisää. Ja jos tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukkua, sekin aina minua kannustaa. Tavataan taas sitten seuraavalla videolla. Moikka moi!